MSP:llä on tainnut viimekin loppua ideat näiden viipypakettien suhteen. No hyvähän sitä on vanhaa kierrättää. Moikka ihmiset, se olisi Tulitäti täällä tarinoimassa pitkästä aikaa. Ja meillä olisi tänään tällä viikko täällä. Juppiduu! Ja nyt vähän teemareaktiota. Okei, tää ei varmaan hirveästi tällä viikkoon liity. Siinä on toi MSP-hanke. Tiikeri vähän. Chillaillaan. MSP-lehteä luetaan ja ylikallis pose. Sankariviitan kanssa heilutaan. Ja sit tollasta, mitä toi ruutuhyppelyä tai jotain tollasta. Ei mitenkään hirveet erikoiset. Sitten on tavarat. Tää on ihan kiva animoitu. Ja siinä oli melkein kaikki. Eipä noista paljon ollut sanottavaa, kuten varmaan huomaatte. Sitten on tyttöjen muoti. Ne on laittanut nääkin. Ne oli jostain timanttivipistä. Ne ei ois vipeille. Arvo meni siinäkin. Tää on ihan kiva. Sitten hyvät Halloween-meikit. Ja tää on muuti. Ootakaapas hetki. Ja tossa vähän YouTube-videoilmoituksia näkyy. Hysnytten. Mitäs tästä? Kiva kaurakorua. Vähän lisää näitä VIP-paketeista tulleita kamoja, kun ei enää liitä. Tää on ihan kiva. Tän voisin ostaakin, jos olisi vippi. Mutta ei ole, enkä sitä MSP:n takia viitti hankkia. Ne on kivat. Se on sellainen yöasu. Ja sitten tää on ihan klassikko. Lisää VIP-vaatteita. Kivaa! Ja nää taitaa olla sit niitä ihan oikeita laleja. Siis MSPkin tuo oikeesti ne laleet vaan kauppaa, kun ei nää mitenkään enää niin hirveän erityistä oo. Sitten on tollasia. Tää oli kai yhdellä viikolla. Tää voisi olla ihan kiva. Ja ne on sit mitä on ollut useina muillakin tällä viikoilla. Dream Edward-paita. Onkohan Team Jacob-paitakin täällä? Vähän outo, jos ei oo. Oi, mikä noili. Hirveän salvet. Hienot. Siellä. Mutta hei, nyt päästään katsomaan tätä poikien muotia. Tätä ei oo ennen muuten ollutkaan. MSP lakaa taas. Whoopidoo. Ihanaa lagia. Tää on ihan kiva. Mä voisin ostaakin. Noikin on ihan kivat. Onks täällä noita poikien? Tää nyt varmaan ainakin jostain vipistä on. Tämä voisi oikeasti käyttää. Saaks? Sitä on tosi kiva. Haluaisin ostaa, jos olisi varaa. Sitten on niitä tipotossui, mitä oli tyttöjenkin puolella. Ja ihana lagi tässä taas. Uppiduu! Ja sitten ihmetellään, että miksei enää tuomassa videoita, ei voi kuvata kullakaan niin paljon.
Paha kahvipaita. Ne oli jostain Vipistä kanssa. Kiva, että pojille ei ole laitettu edes kunnon asuja. Nää on nyt ihan uusia, ainakin mulle. Mä en siis ollut täällä tällä viikolla. Ja halusin nyt jakaa sellaisen pienen kikkokolmosen, että mä oon siis huomannut, että tätä viikkoa on nyt ainakin 5 vuoden peräkkäin ollut syksyllä viikko tai pari ennen syyslomaa. Mutta se on jossain siinä tuntumassa. Sisäpeli-ilmoituksia. Aiku syödä. Vähän tylsiä tavaroita. No, MSP on tylsä ylipäätäänkin nykyään. Näissä ei ole oikeasti mitään sanottavaa. Vähän niinku MSPkin. Aika kuulumista tää nykyään on. Mut eipä tässä, nähdään ehkä ensi vuonna. Siis mikä tää on? Se on huivi. Mä luulen, että se on niinku paita. Hehe. Eipä tässä muuta. Oli kiva vähän lupatella. Moi moi!